Hyvää huomenta kaikille. Ja tänään niin kuin näkyy, meillä on erikoisväri. Punainen ei ole kauhean usein meillä käytössä ja se tarkoittaa sitä, että joku erityinen kirkollinen sunnuntai, kun on punainen. Ja tänään on itse asiassa tekstienkin mukaan muistelemme ristiä. On niin sanotusti ristinpäivä ja sen tähden me olemme sitten tämmöisessä punaisissa tänään. Ja tietyllä tavalla monesti saarnan aihetekstistä tulee myöskin ihan tähän, niin kuin tähän päivään mukaan. Ja kyllähän se tämän päivän tekstienkin kautta niin ihan selkeästi me menemme tiettyä aikaa kohti, jonka me tiedämme. Lopun aikoja me elämme, vaikka viisaat sanoo, että lopun ajat alkoi siitä, kun Kristus meni taivaaseen. No nyt me elämme lopun aikoja. Pikkuhiljaa tässä, mutta eihän meidän tarvitse kaikkia aikoja tietää. Raamattukin sanoo, että minun aikani eivät ole teidän aikanne. Sitä ei teidän tarvitse tarkalleen tietääkään. No mutta näin me lähdemme nyt tästä eteenpäin ja sitten hetken päästä, kun minä olen täällä omat puheeni tehnyt, niin sitten menemme juhlimaan syntymäpäiviä. Liisa ja Pirkko tarjoaa tänään meille syntymäpäiväkahvit ja sitten sitä me lähdetään juhlistaan ja laulellaan sitten tuolla toisella puolella niitä syntymäpäivälauluja, mutta nyt me lähdetään alkuvirteen sitten. Me olemme tänään kokoontuneet tähän Jumalan palvelukseen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Rakkaat ystävät, meidän Herramme, meidän Jumalamme, hän joka asuu korkeudessa ja pyhyydessä. Mutta hän on luvannut olla lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän ja murtunut mieli. Ja koska olemme tulleet hänen eteensä tänne tänään, tunnustakaamme hänelle syntimme ja syyllisyytemme yhdessä näin sanoen. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden.
Raamatun sana vakuuttaa meitä siitä, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka ovat Jeesuksessa, Kristuksessa. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnit anteeksi annetuiksi nimeen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Ja sitten jos jalat kantaa, niin nousemme ylös kuulemaan kunniaa ja kiitos virttä laulamaan. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Istukaa, olkaa hyvä. Rukoilkaamme. Kaikki valtias Jumala, sinun poikasi Jeesus Kristus nostettiin korkealle ristille, jotta hän voisi vetää koko maailman luokseen. Niille, jotka katsovat ristille, antakaa viisautenne, parantumisen ja iankaikkisen elämän Jeesuksen Kristuksen, meidän vapahtajamme Herramme kautta, joka elää ja hallitsee teidän Pyhän Hengen kanssa yksi Jumala, nyt ja ikuisesti. Aamen. Sitten ensimmäinen lukukappale tulee 4. Mooseksen kirjasta. Mä luen sen täältä. Sen jälkeen israelilaiset lähtivät liikkeelle Hoorin vuorelta Kaislameren tieltä kiertääkseen Edonin maan. Mutta kansa kävi matkalla kärsimättömäksi ja puhui Jumalaa ja Moosesta vastaan. Minkä tähden te johdatitte meidät pois Egyptistä kuolemaan autiomaassa? Eihän täällä ole leipää eikä vettä, ja me olemme kyllästäneet tähän kelvottomaan ruokaan. Silloin Herra lähetti kansan sekään myrkkykäärmeitä, jotka purivat kansaa, ja suuri joukko israelilaisia kuoli.
Israelilaiset tulivat Mooseksen luo ja sanoivat, me teimme syntiä, kun puhuimme Herraa ja sinua vastaan. Rukoile Herraa, että hän poistaisi käärmeet meidän kimpustamme. Mooses rukoili kansan puolesta ja Herra sanoi Moosekselle, tee myrkkykäärme ja pane se tangon päähän, mikä tahansa pureman saanut, joka katsoo siihen, jää eloon. Mooses teki vaskisen käärmeen ja pani sen tangon päähän. Kun käärmeet purivat jotakuta ja tämä katsoi vaski käärmeeseen, hän jäi eloon. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Toinen lukukappale tulee ensimmäisestä kirjeestä korinttilaisille. Sanoma rististä on hullutusta niille, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisaitten viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Missä ovat viisaat, missä kirjan oppineet, missä tämän maailman ajan älyniekat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hulluudeksi? Koska Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Juutalaiset vaativat ihmettekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Mutta me saarnaamme kristiinnaulittua Kristusta. Hän on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus. Mutta kutsutuille, niin juutalaisille kuin kreikkalaisillekin, Kristus on Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tämän päivän evankeliumiteksti tulee Johanneksen evankeliumin 3. luvusta ja nousemme nyt sitä kuulemaan. Ei kukaan ole noussut ylös taivaaseen paitsi hän, joka tuli alas taivaasta, ihmisen poika. Ja niin kuin Mooses korotti käärmeen autiomaassa, niin on ihmisen poika korotettava, että jokaisella, joka uskoo häneen, olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainutsyntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaa tuomitsemaan, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Halleluja, halleluja.
halleluja, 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 amen. Istukaa, olkaa hyvä. Pimeydessä on jotakin erityistä. Enkä pelkästään tarkoita valon ja pimeyden, niin fyysisen valon ja pimeyden erottuvuutta toisistaan, vaan myöskin sen hengellisen pimeyden. Yön turvissa tapahtuu kaiken näköistä, eikä aina niin kaikkia hyviäkään asioita. Murtovarkaatkin murtautuvat usein pimeyden turvin tai vandaalit vandalisoivat pimeyden turvin luottaen, että eivät jää kiinni, koska ei kukaan näe. Monet asiat menevät pieleen öisin. Ja minäkin muistan silloin vielä teini-ikäisenä siellä kuitenkin yläpäässä teini-ikää isäni sanoneen monta kertaa minulle, että tule kotiin ennen puolta yötä. Mitään hyvää ei tapahdu puolen yön jälkeen. No, saattoi olla, että hän oli tässä kohtaa oikeassa. Jos nyt ajattelee kaikkia niitä vähän kepposia, mitä minäkin olen teiniässä tehnyt, niin moni niistä vähän tehtiin muualla kuin päivän valossa. Ajateltiin, että pimeydessä ei tekoja nähdä, ja siksi teimme ja teemme edelleenkin tekoja, joita ei olisi koskaan välttämättä pitänytkään tehdä. Mutta jokaisen sääntöön on aina poikkeus olemassa, eikö niin? Ja minä muistan lukiossa, kun 3 vuotta luin Saksaa, niin minun mielestä niitä poikkeuksia oli enemmän kuin sääntöjä. Mutta näinhän se joskus sekin voi mennä. Itse henkilökohtaisestikin myönnän sellaisen asian, että ei aina kaikki mene niin kuin olet kuvitellut tai haluaisit, että asiat menisivät. Joskus tulee asioita, joihin et voi vaikuttaa, ei ne sinusta ole kiinni, etkä sinä ole niitä millään tavalla ollut edesauttamatta, mutta kas vain siinä ne ovat sinun edessä ja kun katselee sivuille, niin ei ole ketään muita, joka auttaisi välttämättä ratkaisemaan niitä asioita. Olen minäkin tätä omaa kutsuani epäillyt monta kertaa. Ja se on luonnollista. Jokainen meistä voi epäillä aina sitä, että onko minut oikeasti kutsuttu tai onko tämä se minun tehtäväni. Joskus on onnellisempi, joskus vähemmän onnellinen työtä tehdessä. Ei se työelämä aina ole yhtä ruusuilla tanssimista, niin kuin tiedätte. Tai osa teistä, jos vielä muistatte, sanotaanko näin päin sitten. Mutta sitten viimeisenkin kerran tuossa alkukesästä, kun oli vähän hankalampaakin seurakunnan asioita hoidellessa, niin sain kivan pienen lahjan seurakuntalaiselta. Ja että kuinka se piristi ja muistutti myös siitä, että pimeissäkin tilanteissa ja pimeissä hetkissä, kun niihin aina välillä joutuu, niin on aina valoa. Ja se voi tulla jostakin tällaista pienestä eleestä, jostakin pienestä asiasta, jonka huomaa, ja sitten 1, 2 ymmärtää, että eihän tämä nyt olekaan niin pimeää. No sitten toinen tarina, se tapahtui reilu 2000 vuotta sitten tuolla Jerusalemissa. Jeesuksen julkinen toiminta oli siellä jo menossa ja hän oli aiheuttanut jo melkoista kohua ihmisten keskuudessa. Hän oli muuttanut veden viiniksi hääjuhlissa. Se oli hänen ensimmäinen monista ihmeistään. Hän oli kaatanut rahanvaihtajien pöydät temppelialueella. Hän tänä päivänä luetussa tekstissä itse asiassa hän vierailee Jerusalemin pyhässä kaupungissa. Ja siellä pimeyden turvin eräs mies tulee hänen luokseen esittämään hänelle kysymyksen. Mutta tämä mies ei ollut kuka tahansa mies. Se oli Nikodemus, fariseus ja Sanhedriiniksi kutsutun juutalaisen uskonnollisen ja myös siviilituomioistuimen jäsen. No, fariseuksia
muistelette, voidaan verrata tietysti tämänkin päivän sellaiseen uskonnolliseen joukkoon, en sano uskovien joukkoon, vaan uskonnolliseen joukkoon, jotka loivat ja panivat täytäntöön uskonnolliset säännöt ja rankaisivat niiden väärinkäytöksistä. Halkoivat hiuksia ja samalla taivuttivat sääntöjä mukautuakseen omaan tekopyhään elämäänsä. Niitä on niitä sanontoja, että älä tee niin kuin minä teen, vaan miten minä sanon. Ehkä tässä pätee hyvin. He olivat hyviä keksimään kaiken näköisiä muille sääntöjä, mitä piti noudattaa, ja sitten itse eivät olleet innokkaita niitä noudattelemaan niin kovin paljon. Ja voi sanoa, että Jumala heitä auttakoon, siis niitä, jotka joutuivat jostain syystä tämän Sanhedrinin tielle, koska heidän vainonsa oli itse asiassa aika julmaa. Ja muistatte Saulin, ennen kuin hän kohtasi Kristuksen ja hänestä tuli Paavali, hän sai Sanhedrinilta valtakirjan hakea juutalaisista kristityiksi kääntyneitä ympäri maan piiriä, rangaista heitä, vangita heidät ja tuoda takaisin Jerusalemiin oikeutta varten. Tällainen oli tämä Sanhedrini ja ei kannattanut heidän tielleen siinä mielessä joutua, mutta Jeesus itse asiassa joutui. Ja kun mekin kuljemme kohti Jumalaa meidän taipaleellamme, niin saatamme itsekin joutua tämän nykyaikaisen uskonnollisen joukon tielle. Ja sekään ei aina ole kovinkaan hyvä asia, eikä helppo asia. Ja Jeesuksen kohdalla se tarkoitti sitä, että hänen piti kuolla. Siihen tiivistyy se tosiasia, että hän joutui tuon oman aikansa uskonnollisen joukon tielle. Ja tuo joukko ei pitänyt siitä, mitä Jeesus teki. Tuntuuko jollakin tavalla tutulta tämän viikon uutisotsikoihin? Tämän viikon otsikoissa eräs nuori mies joutui uskonnollisen joukon tielle. Hänen toimintansa kristittynä syvästi uskovana oli liian vaarallista. Hän tavoitti suuren joukon nuoria. Ja niin kuin Raamattu meille sanoo, me muistamme sen, että ei meillä ole taistelu lihaa ja verta vastaan, meillä on taistelu henkivaltoja vastaan. Tässäkin tapauksessa 2 henkivaltaa joutui törmäyskurssille, pyhä henki ja tämän maailman haltijan, eli saatanan henki. Kyse on sielujen taistelusta. Toinen koittaa estää sieluja pelastumasta. Jumala pyhän hengen kautta koittaa pelastaa jokaisen ihmisen, jokaisen sielun. Tänä päivänä tuo taistelu on täysin realistinen asia. Meidän täytyy vain ymmärtää se. Me emme näe sitä, mutta me tunnemme sen omassa hengessämme. Joku vastustaa. Ja niin kuin olen aina sanonut monille pastoreille tai saarnaajillekin, että jos sinun tekemisesi tai puhumisesi ei aiheuta minkäännäköistä hämmennystä hengen maailmassa, niin kannattaa käydä peilin ääressä katsomassa, puhutko sinä oikeaa asiaa. Jos sinä saat olla rauhassa ja mitään ei tapahdu, sinä et ole vaarallinen saatanalle. Hän tietää, missä sinä olet, mitä sinä teet ja mitä sinä et tee. Ei tarvitse kiinnittää huomiota. Mutta jos sinun puheesi, sinä julistat sellaista tai teet sellaisia asioita, että tulee hämmennystä hengen maailmassa, niin voi käydä näinkin ikäviä asioita. Raamattu sanoo meille, vakuuttaa meille, että asiat menevät tässä maailmassa
vielä paljon huonompaan suuntaan ennen kuin Jeesus Kristus tulee uudelleen, jolloin asiat palautuvat sellaisiksi kuin Jumala on ne alun perin tarkoittanut. Me joudumme kokemaan tämän tyyppisiä tapahtumia, vastustusta omassa, teidän tekemisessänne, muiden tekemisessänne. Ja kyllä minä ainakin sanon, että ensimmäiset uutiset, kun tuossa tapahtumasta tulivat, niin ensimmäinen oli vihan tunne. Mutta se ei ole se tarkoitus. Ei se ole tarkoitus. Niin kuin hyvä ystäväni Suomessa tuppasi sanomaan, kun sielläkin oli kaiken näköistä hämmennystä kristikentässä, niin ihmiset kyselivät, että vähän hädissään, mitä nyt pitää tehdä. Ja hän rauhallisesti katsoi ja sanoi, Raamattu sanoo, nostakaa päänne, teidän vapautuksenne päivä on lähempänä. Kun näitä asioita tapahtuu, ilmestyskirja kertoo meille, Danielin kirja kertoo meille luonnon mullistuksia, tulvia, tsunameita, kaikkia mahdollista luonnon mullistusta, sodan ääniä, uhkaa sodasta, niin silloin siihen perään sanotaan, nostakaa päänne, teidän vapautuksenne päivä on lähempänä. Koska näin pitää olla, pitää mennä asioiden niin huonoon jamaan, että ihmiset ymmärtävät, että ei ole mitään muuta kuin Jeesus Kristus, joka voi auttaa. Suomen talvisodan ihme. Suomen kansa oli kirkoissa polvillaan ja rukoili, ja ihme tapahtui. No, Nikodemus, hän oli utelias ihminen. Hän tuli Jeesuksen luo, ja sanoin tuossa hetkisten, että hänellä oli kysymys Jeesukselle, mutta se oikeastaan ei ollut varsinainen kysymys, hänellä oli lausunto. Ja Nikodemus sanoi, rabbi, eli opettaja, me tiedämme, että tulet Jumalalta opettajana, sillä kukaan ei voi tehdä tuollaisia asioita ja merkkejä, joita teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. No se oli kommentti, ja mielenkiintoista siinä oli se, että Nikodemus, vaikka oli tullut yksin, sanoi me. Hän käytti monikkoa. Ilmeisesti hän ei ollut uteliaisuutensa kanssa yksin tuossa ajassa. Varmasti oli ollut siis muidenkin fariseusten kesken puhumista, ehkä illalla pimeyden turvin siitä, mitä Jeesus teki ja kuka hän oli, olisiko mahdollista, että hän oli kuitenkin Jumalan poika. No päivisin he taas väittelivät ja hyökkäsivät jopa Jeesuksen kimppuun, tuomitsivat ja pilkkasivat Jeesuksen jokaista tekoa, mutta yöllä he miettivät, voisiko hän kuitenkin olla Messias. No tuo kahden henkilön keskustelu eteni nopeasti ja Jeesus sanoi Nikodemukselle, että hänen täytyy syntyä uudelleen. Ja Nikodemus ihmetteli, kuinka hän nyt voisi ryömiä äitinsä kohtuun ja syntyä toisen kerran. Ja Jeesus sanoi, että ihmisen täytyy kokea fyysinen syntymä ja hengellinen syntymä. Mutta Nikodemus ei oikein ymmärtänyt, miten tämä voisi olla sitten mahdollista. Ja Jeesuskin oli tietyllä tavalla hämmästynyt siitä, että Nikodemus, jonka oletetaan olevan näiden asioiden asiantuntija, ei käsittänyt näitä alkeellisempia uskon totuuksia. Mutta sitten Jeesus tarjoaa Nikodemukselle suurimman lahjan, jonka hän voisi saada, kun hän sanoi nämä sanat, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, kuolisi, vaan eläisi iankaikkisesti. No tämä oli Nikodemukselle tietysti uutta, koska hän piti Jumalaa ankarana tuomarina, vaativana työnjohtajana, jota oli rauhoiteltava eläinuhrein ja täydellisellä kuuliaisuudella, säännöillä ja säännöillä. Mutta tässä myöhäisillan keskustelussa ensimmäistä kertaa elämässään Jumalaa kuvataankin sellaiseksi, joka rakastaa, antaa anteeksi ja toivottaa syntiset tervetulleeksi kotiin. Ja se muutti Nikodemuksen elämän lopullisesti. No,
Nikodemuksen nimi esiintyy tämän jälkeen 2 kertaa vain Raamatussa. Kerran Sanhedrinin kokoontuessa Nikodemus sanoo, että he eivät saisi olla liian nopeita tuomitsemaan Jeesusta. Ja se oli aika riski tapaus ruveta puolustamaan Jeesusta omien Sanhedrini kavereidensa edessä. No sitten toisen kerran Nikodemus mainitaan pitkänä perjantaina, kun hän ja toinen salainen seuraaja nimeltään Joosef Arimatealainen ottivat Jeesuksen ruumiin alas ristiltä, balsamoivat sen mausteella ja laskevat rakkaudellisesti hautaan. Tässäkin Nikodemus vaaransi asemansa, maineensa ja henkensä, niin kuin tuon keskustelunkin tähden yön pimeydessä. No täällä me nyt istumme syyskuisena sunnuntai-aamuna yli 2000 vuotta myöhemmin ja saattaa olla, että minulla ainakin mieleen tulee se, että kävisikö Jeesus saman keskustelun meidän kanssamme. Monissa seurakunnissa ja täälläkin varmasti on sellaisia, jotka ovat kasvaneet seurakunnan elämään, vuosikymmenten ajan olleet läsnä sunnuntaisin Jumalan palveluksissa, olet ehkä ollut kuorossa, opettanut pyhäkoulussa, toiminut neuvostoissa, lautakunnissa, komiteoissa, osallistunut Raamatun tutkimuksiin, rukouskokouksiin. Lyhyesti olette tehneet kaiken. Ja silti, kun me kokoonnumme yhteen jonkin kokoisella mäellä, saattaa olla, että kaikille ei kuitenkaan ehkä ole auennut Nikodemuksen tavoin tuo evankeliumin alkeellinen totuus. Saattaa olla, että jollakin on kysymyksiä tänään siitä, voisiko Jumala oikeasti rakastaa minun kaltaistani. Mitä minun pitäisi tehdä, että minä voisin omistaa tuon iankaikkisen elämän toivon. Ja onko kuitenkin niin, että Jumala taas hylkää minut, kun minun uskoni hiipuu? No minä voin sanoa, että minä ainakin seison täällä teidän edessänne syntisenä henkilönä, joka on kamppailut kaikkien näiden samojen kysymysten kanssa useita kertoja. Mutta teidän pastorinanne minut on kutsuttu puhumaan Jumalan puolesta. Ja Jumalan sanoma teille tänään on, sillä niin Jumala rakasti teitä, että hän antoi tuon ainokaisen poikansa. Jos te uskoisitte, te ette kuolisi, vaan te saisitte iankaikkisen elämän. Ja kaikki, mitä meidän tarvitsee itse asiassa tietää Jumalasta, Jeesuksesta, syyllisyydestä, me on vangittu tuohon yhteen lauseeseen, kun Martin Luther kutsui sitä evankeliumiksi pienoiskoossa. Tuon jakeen 4 verbiä tekevät sanomasta yksinkertaisemman tietyllä tavalla. Jumala rakastaa, Jumala antoi, me uskomme, meillä on elämä. No missä on sitten ne säännöt ja tiukat lait, jotka vaativat kuuliaisuutta? Missä on tuo tuomitseminen tässä ajassa, jos me jollakin tavalla teemme väärin? Mitkä ovat ne lain vaatimukset, joita tuo uskonnollinen joukko näyttää luovan kaikissa aikakausissa, jotta he voisivat päättää, kuka pääsee mukaan ja kuka ei pääse mukaan? No ei ole tässä kohtaa pienoisevankeliumissa mitään sellaista. Ei ole mitään, ei Nikodemuksen vuoksi, eikä sinun eikä minun vuoksi, mitä meidän pitäisi tehdä. Se on ilmainen lahja. Ja se on kaikki, mitä tarvitaan, se, että me uskomme. Ja kyllä monesti, kun on itselläkin tilanne, jossa rupeaa epäilemään kutsuaan tai sen oman uskon syvyyttä, jota ei mitenkään nyt oikeasti voi mitata, niin kun tulee
nämä pienoisevankeliumi mieleen, joka tietyllä tavalla poistaa kaikki ne epäilyt. Jos minä vain uskon, se riittää. Ja siihen on hyvä takertua, siihen, että nuo Jeesuksen sanat ovat totta. Ja minä voin vakuuttaa omalta osaltani, että kyllä ne ovat totta. Jumala rakastaa, Jumala antoi, jos me uskomme, meillä on iankaikkinen elämä. Mutta siellä pimeydessä on jotakin erilaista. Elämän tahti hidastuu, kun aurinko laskee. Ehkä sen takia, että voisimme pohtia elämän tärkeitä totuuksia. Ja vaikka olisimme kuinka pitkään viettäneet aikaa kirkon piirissä ja kirkon eri toiminnoissa, niin vielä kerran sanon teille, että valo on se, joka voittaa pimeyden. Ja Raamattu kertoo meille, kuka on valo. Jeesus Kristus. Hän on jo voittanut pimeyden. Sillä niin rakasti Jumala teitä, että hän antoi teille ainoan poikansa. Ja jos te uskotte, te saatte iankaikkisen elämän hänen yhteydessään. Aamen. Nousemme nyt tunnustamaan yhteisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana. Ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista. Astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltian oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Istukaa, olkaa hyvä.
Rakas taivaallinen Isä, iankaikkinen kiitos ja ylistys sinulle ja Jeesukselle, Kristukselle, sinun ainoalle pojallesi, joka sinä annoit syntyä meidän veljeksemme ja siten annoit meille iankaikkisen elämän mahdollisuuden. Herra, me kiitämme siitä, että vaikka tuntuu siltä, että pimeys valtaa alaa maailmassa, Herra, sinä olet luvannut olla meidän kanssamme joka hetkessä. Kiitos, että sinä lohdutat niitä, jotka lohdutusta tarvitsevat. Olet niiden kanssa, jotka kokevat yksinäisyyttä tässäkin hetkessä. Herra, anna meille viisautta ja kestävyyttä tässä ajassa. Välttää, ettemme joutuisi pois sinun poikasi läheisyydestä, sieltä ristin ääreltä. Herra, niin kuin ilmestyskirja meille kertoo, siellä näkyy joukko valkoisiin pukeutuneita niin suuri, ettei voi määrää laskea. Kun Johannes kysyy enkeliltä, ketä he ovat, enkeli vastaa, he ovat sieltä ahdistuksesta tulleita marttyyreitä. Tämä on se asia, joka tulee tapahtumaan, jota kohti me kuljemme. Se on todellisuutta Kiinassa, Afrikan muslimimaissa. Ja rakkaat ystävät, se on todellista täällä länsimaissa myös tällä hetkellä. Herra, auta meitä, lohduta meitä, ole meidän kanssamme. Ja jos emme jaksa itse kulkea, kiitos, että kannat meitä. Ole meidän kanssamme, läsnä ja siunaa meitä joka hetki. Tätä me pyydämme sinun rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. Aamen. Näin ja sitten uhrilaulu. Saako Kaijaa pyytää keräämään? Minä menen tekemään muutaman ehtoollisviinin lisää. Herra olkoon teidän kanssanne. Myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Me ylennämme sydämemme.
Kiittäkäämme Jumalaa, meidän Herramme. Se on oikeus ja kohtuus. Totisesti on oikein ja arvollista, että kiitämme sinua aina ja kaikkialla, Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet, joka uhrattiin meidän puolestamme, hänet, joka kuolemallaan kukisti kuoleman ja ylös nousemuksellaan avasi meille tien ikuiseen elämään. Sen tähden kaikki maa riemuitsee ja viettää juhlaa tänään meidän kanssamme. Ja me kiitämme häntä tästä taivaan lahjasta ja laulamme ylistystä kaikkien enkeleiden ja pyhien kanssa ja nousemme laulamaan pyhä hymni. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, hän siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen. Ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Herra, lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläviksi uhreiksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Aamen. Rukoilkaamme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ja nousemme vielä laulamaan Jumalan karitsalaulun. Joka
vastaan Kristuksen ruumis, tulkaa ja juokaa kuolemattomuuden lähteestä. Tehdään siihen keskikäytävälle jono tulen ja niille, ketkä sitten jäävät paikalle istumaan, tuon sinne teille sitten ehtoollisen, ei tarvitse tuohon käytävälle sitten tulla.
Herramme Jeesuksen, Kristuksen ruumis ja veri, kätkekööt henkemme, sielumme ja ruumiimme iankaikkiseen elämään. Herra, me ylistämme sinua kaikkien kristittyjen kanssa, poikasi kuolleista ylösnousemiseen. Kiitos siitä, että sinä annat pyhässä ehtoollisessa meille osallisuuden ikuiseen elämään. Sinun on valta ja kunnia ikuisesti. Aamen. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan nimeen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Näin, ja sitten päätösvirsi ja sitten me siirrymmekin tuonne toiselle puolelle juhlimaan. Kaiken myllerryksen ja pimeydenkin keskellä kannattaa aina muistaa ne sanat, mitkä Jeesus itse sanoi meille. Rauhani minä jätän teille, en sellaista mitä maailma antaa, vaan yliluonnollisen rauhan. Siunausta jokaiseen päivään teille tulevalle viikolle. Aamen.